Jee. Asenryt on taas ohitse ja nyt tämän meidän nollakontentin päälle haluaisimme vielä lisätä tätä nollakontenttia hieman lisää. Koska olette kaikki tällaisia sikoja, niin haluamme vähän valistaa teille, että minkälainen esine on roskis. Se on uskomatonta, minkälaiseen kuntoon ihmiset laittaa omia konepaikkojansa. Ja se, että keskiverto assyliasta näkee sen, että se on äiti, joka siivoo kotona oman huoneen. Täällä on nyt siis valitettavan myöhään aloitettiin, täällä on siivottu aika paljon jo. Mutta mielestäni täältä nyt kyllä ainakin tästä raosta näkee sen, että miltä näyttää perusassioinnin paikka. Tässä tulee mieleen kysymys, oletteko tyytyväisiä itseenne? Mä näytän teille esimerkin. Kun teille tulee roska kesken assien, ja kun te kuitenkin jossain kohtaa nousette paikalle, esimerkiksi kuselle tai hakemaan ruokaa tai jotain muuta, ostamaan itselleen uuden näytönohjaimen, kun teillä on luultavasti jotain keksinpuroja vanha täynnä, niin te voitte ottaa sen roskan näin pöydältä. Asettaa sen tänne raiteen roskikseen. Kyllä se tänne sopii varmasti. Näin. Syy siihen, minkä takia tämä roskis on nyt täynnä, lupaan teille, kesken assien ei ole. Se miksi se on nyt täynnä on se, että nämä vapaaehtoiset henkilöt täällä keräilee niitä teidän jälkiä täältä pöydistä, koska teidän äiti ei ole täällä siivoamassa. Eli olkaa ystävällisiä, laittakaa roskanne roskiin. Oli hyvä tassut. Vitun nilkit.